Maalin eteen Ambyl ohjaa, mutta ohjaa kulmaan. Vogler edelleen on maali. Ja siellä se on! Sveitsi tasoittaa! Ambyl maalin edestä! Ei tarvinnut Genonia vetää pois maaliltaan. Mikä ottelu, mitä draamaa! Sveitsi tasoittaa tämän ottelun 3-3, jossa panoksena ovat siis pisteet välisarjaan ja tämän alkulohkon voitto. Ja tämän ottelun voittaja voittaa siis alkulohkon. Tapahtuipa se voitto missä vaan. Näin se kääntyy. Vogler, Ambyl, takakulma, 3-3. Takana menee Bieber. Bieber Lemme, kaksikko nyt kiekon kanssa ja kyllä Van Öfillä on koko ajan voima, mutta se ei nyt auta Lemme. Oi, siinä oli maalin edessä Bieber aika vapaana, mutta ei osannut kiekkoon. Diaz tulee sieltä vakin paikalta vähän auttamaan hyökkäjiä. Ja laukoo maalin! Mistä kulmasta? Reimer puristelee päätään. Hän ei nähnyt, hän ei voinut sitä torjua. 1-0 Sveitsille. Ja Kanada on kuin puulla päähän lyöty. Tämä täytyy nähdä uudestaan. Rafael Diaz. Sieltä niin, pakin paikalta. Liljaa jalkoihin. Burns ja Van Öf pitävät kulmat. Ja tuolta noin. Osuuko se matkalla johonkin? Toivottavasti siellä kotisohvilla monitorit ovat vähän paremmat, koska resoluutio ei tässä, missä me katsomme, oikein näytä riittävän, mutta näytti vähän siltä, että kiekko meni suoraan tuosta laukauksesta. Eberle maalin takana. Tuoreita jalkoja jäällä. Eberle, Kanein laukaus, Genoni pitää pystyssä. Ja vieläkö pääsee Kane vetämään? Pääsee ainakin tökkimään. Duchesne, Eberle ja Genoni ei mahda tälle mitään. Sieltä se tulee. Kanadan tasoitus 1-1. Ja tästä olivat enteet ilmassa jo viimeiset noin 12 minuuttia. 12 minuuttia on pelattu ottelun toista erää ja Kanada tasoittaa tilanteen 1-1. Genoni ylötetty ensimmäistä kertaa tässä turnauksessa. Jordan Eberle maalintekijänä, kolmas maali jo tähän turnaukseen. Isojen kaukaloiden mies ainakin tässä turnauksessa. Siinä vielä Kanein laukaus, Genonin torjunta, Kane vielä uudelleen rystyllä. Duchesne kulmalla, lopulta Eberle kiittää ja Genonin patjojen välissä juuri semmoinen kiekon mentävä aukko. Ja kyllä kun tätä tarpeeksi tuonne roiskitaan, niin joku aukko sieltä aina löytyy. Kanada 1-1. Burns Stewartille. Tavares vierellä. Tavares lähtee harauttamaan Furreria ja kiekko maaliin! Se kimpuaa yli Genonin. Lentää hitaasti kuin ilmalaiva, mutta löytää lopulta tiensä Sveitsin maaliin. Ja Kanada siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Ja paikallinen yleisö kannustaa täällä Kanadaa. John Tavares 2+3 tässä turnauksessa. Zeppelin maaliin. Kuinka monta kimmoketta tuo kiekko ottaakaan. Skinner menettää aloituksesta. Nyt on Bieber vauhdissa. Bieber polkee Sandesko vieressä. Bieber mikä vauhti. Katsokaa lähtee harauttamaan, mutta Reimer torjuu. On tuossa rangaistus. Onko tuossa rangaistuslaukaus? On! Rangaistuslaukaus! Tässä Sveitsin paikka tasoittaa tämä kamppailu. Ja kuka lähtee laukomaan? Se on varmasti tosiaan valtavalla vauhdilla polkinut Matthias Bieber tuossa tilanteessa. Bieberia tosiaan rikotaan siinä tilanteessa. 25-vuotias Klootenin mies ensimmäisissä MM-kisoissaan. Van Öfin viikate pohkeisiin ja siitä rangaistuslaukaus. Ja Matthias Bieber. Bieber vastaan Reimer. Koko yleisö huutaa ja ohi menee. Reimerin taitaa osua matkalla. Ei joudu edes pudottamaan polvilleen. Ja näin Sveitsi epäonnistuu tässä paikassa. Kilvelä torjuu.
jäätävä suoritus kyllä Reimerilta. Odottaa kylmästi Bieberin ratkaisun. Saa kovan tälliin Ryyttämäri. Sitten lähtee laukaus. Gardner ei vedä. Antaa siniselle Spisalle. Spisa vielä levittää. Dubois laukoo ja laukoo maalin. Sveitsi tasoittaa 2-2. Dubois rannelaukaus siniviivalta. Yllättää Reimerin. Näin. Sveitsi on tullut jälleen peliin mukaan. On tuonut kamppailun tasoihin. Ja Kanadan on jälleen kaivettava se yksi ylimääräinen vauhde sieltä koneestaan, jos se meinaa täyden pistepotin viedä jatkosarjaan. Meneekö tuo peräti suoraan tuon maskin takaa? Siinä vielä hidastuksena tuo ei vieläkään osu. Eikä se taida Fanöpsin käsi siinä on edessä ja aika paha maski Reimerille. Yrittää pakki Vauclairille, mutta Ladd on värissä. Ladd, Klatterback on saanut uuden mailan. Maalin eteen, Genoni torjuu toistamiseen, torjuu kolmannen kerran Isaac. Sitten vielä Stewart ja hän laukoo maalin ja mistä asennosta. Kaatuenkin nostaa kiekon maaliin, kun 3.14 pelaamatta ottelun kolmatta erää. Klatterbackin uusi maila toi sen taian, että kiekko saatiin maalille. Ja sieltä Chris Stewart turnauksen toinen maali. Ja mihin paikkaan? Sinne Genoni maalin eteen. Isaac runnoo. Stewart ilmasta. Levittää Pietrangelo. Vieressä on Stewart. Pietrangelo, mutta vetää suoraan päin. Heittäytyvää Spisa, mutta laukoo sitten maalin. Ja se on kuin onkin Pietrangelo, joka tämän ottelun ratkaisee Kanadalle. Kanada voittoon, 2 pisteen voittoon ja lohkovoittoon tästä alkusarjasta. Genoni yllätettiin jatkoajalla yhteensä ottelussa nyt 4. kerran. Kosicalaiset innoissaan. Alex Pietrangelo, ottelun ratkaisija, 21-vuotias St. Louisin mies. Ensimmäinen kokonainen kausi NHL:stä alla ja nyt sitten MM-kisoissa. Reboundista meneekö kainalosta? Seuraa hyvin oman laukauksensa ja vie Kanadan lopulta jatkoaika.